Ei ole koko vaalikampanjan aikana pahemmin tätäkään pettynyt. Ei oo kerinnyt. Niin, ollut niin helvetin kiinni. Hyvä, että viimeisenä päivänä. Tuonko mä lisää vettä? Joo. Kylmää vettä. Ajaa. No ei tämä ole loppu. Mitä järkeä tässä on? Herranjumala. Ei oo. Välillä pilattu tuohon edusta. Ehkä mä sitä varoisin sitä huomioon. Niin. Aika mä kauan. Onko meillä mitään veiten kärkiä sitten? Mitä tunkia tuon? Alanko irrottaa? Mm. Älä sitten joku pelkki. Huomenna enää äänestä.